Tervetuloa tänne Kulinaariseen instituuttiin. Monia teitäkin on varmaan askarruttanut, että miten majoneesi oikeasti tehdään. Tapoja on monia. Mä näytän teille maailman helpoimman. Tänään tehdään majoneesi 10 sekunnissa, jota te voitte varioida oman mielenne mukaan. Pikamajoneesiin tarvittavia raaka-aineita on hyvä kotimainen rypsiöljy, kananmuna, sinappi, mausteita oman maun mukaan sekä tehokas sauvasekotin ja korkea kapea astia. Eli pikamajoneesin valmistus on varsin yksinkertaista. Mitataan astiaan 2,5 desilitraa öljyä. Jos haluaa oliiviöljyn makuun, niin sitten mieluiten sille, että puolet oliiviöljyä ja puolet rypsiöljyä, jotta siitä ei tule liian hapokasta. Ja perinteisestihän majoneesi tehdään pelkästä keltuaista. Tällä kertaa käytetään kumminkin koko kananmuna. Rikotaan se myös kulhoon. Ja tärkeää tässä on, että astia on kapea ja korkea, jotta se öljy ei pääse sieltä pakenemaan. Puoli teelusikallista sinappia. Noin. Sauvasekotin. Ja sauvasekotin asetetaan kulhon pohjalle. Lähdetään ajamaan sitä täydellä teholla. Ja sen jälkeen nostetaan pikkuhiljaa ylös. Näin. Ja majoneesi on valmis. Ja nyt täytyy muistaa, että tämä on se majoneesin perusosa. Eli nyt tätä voi varioida sitten oman maun mukaan, jos sinä haluaa hapokkuutta lisätä, etikkaa tai sitruunanmehua. Jos haluaa mausteita laittaa, voi laittaa chiliä, paprikaa, yrttejä, oikeastaan ihan mitä vaan. Ja tätä voi kerralla tehdä isommankin määrän, koska tämä voi säilyä jääkaappiin kannellisen astiaan ja säilyy ihan huoletta 2 viikkoa siellä. Ja aina tarpeen mukaan voi sitten käyttää. Tässä tämänkertainen vinkki. Kokeilkaa huoletta kotona, onnistuu ihan varmasti. Ja kaikki nämä reseptit löytyy Kulinaarisen instituutin nettisivuilta www.kulinaarineninistituutti.fi. Sinne päivittyy viikoittain uusia ohjeita, reseptejä, vinkkejä. Ei muuta kuin sinne vierailemaan ja ensi viikolla katsotaan uusia juttuja. Siihen asti moi moi!